Kansantanssiohjelma Polkkapäivät tutustuttaa meidät tällä kertaa suomalais-ugrilaisten perinneleikkien alkuperään. Talvisista ulkotöistä pirttiin palaavien metsämiesten kohmeiset koprat saivat lievitystä tanssilla, jossa sormien verenkierto palautettiin astelemalla kevyesti paleltuneille sormille. Niin suosittua astelu oli, että siitä tuli myös kesien ajanvieto. Saaliin hankinnan kannalta tärkeitä ominaisuuksia, kuten kestävyyttä ja kivunsietokykyä, kehitettiin leikkien avulla iltojen vapaa-hetkinä. Parhaiten kipua sietäneet nousivat illan sankareiksi ja runsaan kestinnän kohteiksi. Perimätieto kertoo, että ensimmäisten pelimannien alettua kiertää peräkylien juhlatilaisuuksissa oli kuuluisa pelimannimestari illalla kajonnut morsiammeen ja tästä rangaistukseksi venyt juhlaväki pelimannin hanurin hajalle.